Tässä saapuu Rovaniemelle juhannuspäivän iltana lentoliikenteen harvinaisempi Lapin kävijä ATR-72-tyyppinen lentokone Flybean väreissä ja yhteistyössä Finnairin kanssa. Näin on usein kesäisin kulkenut tämä lauantai-illan viimeinen 10 paikkeilla laskeutuva lentovuoro, näin tälläkin kertaa. Matkustusaika Helsinki-Rovaniemen välillä on joitakin kymmeniä minuutteja pidempi, mutta tälläkin kertaa kone on ihan reilusti ajoissa. Tämän etuna on se, että tämä tarvitsee lyhyemmät kiitoradat ja on ketterämpi siellä asematasolla, mutta tarjoaa kyllä loistavan ja minun tietääkseni maailman ympäristöystävällisimmän matkustusvaihtoehdon. Linnut laulavat, on tyyntä ja näin saapuu ATR-72-kone tähän kesäiseen äänimaisemaan Rantavitikan Pöyliövaaran Paavalniemen Viirinkankaan etelälappilaisessa kesäisessä maisemassa. Näin juhannuksen pyhinäkin suhteellisen normaali lentotarjonta on kulkenut Helsinki-Rovaniemi välillä. Runsaasti ulkomaisia matkailijoita on kaupungissa. Ja kyllä Lappi tarjoaa kesässä nyt kolean sääjakson vähitellen vaihtuessa jälleen aurinkoisempaan valtavasti mahdollisuuksia eräretkeilylle, kalastukselle, veneilylle. Ja ihan pelkästään tämän luonnon sen värisävyjen eläin- ja lintulajien, kasvilajien ihmettelyyn tälläkin hetkellä. Kesäinen yöttömän yön ilta-aurinko palaisee Lapin kesälle tyypillisin sävyin Pöyliövaaran maisemia, antaen aivan omaleimaisen kellertävän punertavan sävyn rantakoivujen, männiköiden rungoille, rantakallioille, pengerryksille ja tälle Pöyliövaaran lappilaisen maiseman vehreydelle.